Oltiin tuossa toissa talvena Pirjon kanssa laskettelemassa levillä. Mukaan otettiin Anopin saatana ja Vähäsuon Pentti. Appiukko ei voina lähteä mukaan, sillä kun oli taas juuttunut imuri hanuriin ja siellä se luki sairaalassa Johanneksen evankeliumia alusta loppuun niin kauan, että saivat imurin pois hanurista, ja jakeet muistettiin ulkoa. Levillä sitten Vähäsuon Pentin kanssa innostuttiin ottamaan Olvi kolmosta, joka tuotiin Kiuruveen S-Marketista, noin 40 lavallista. Eiköhän sillä työukko viikon pärjää, kieh. Oltiin Pentin kanssa vähän jo lavallisen jälkeen maistissa, ja eiköhän silloin Pirjo ja Anopin suotana tule monttu auki tuijottamaan, kun me maataan Pentin kanssa rinteessä housut kintuissa ja etsitään hyvärintaisia eukkoja. Pirjo aloittaa. Voi ukon kutale minkä teit. Siinä te vuon uotta kännissä vaikka meidän piti rinteeseen lähteä ja korkeintaan rommi kakkaot juuva jos lunssa iskee. Jumalauta nainen, jos työukko haluaa rankan työviikon jälkeen juua Olvi kolme Vähäsuon Pentin kanssa, niin silloin nainen tuo voi leivän ja menee vaikka Anopin saatanan kanssa imuriostoksille. Oesit joskus ei edes juomatta. Aina suop hävetä sinua ja sinun työukkojas suotana. Nyt loppuu kaljan kittaaminen tai muuten muuta nulla siskon luo, jonne sinulla ei sitten ukon kutale oo mitään asiaa. Anoppi jatkaa. Älä nyt vittu Pirjo yli reagoi. Minun mieheni on imuri hanurissa sairaalassa ja sinä vuon siinä ukkos kanssa riitelet. Minä lähden nyt kotiin. Vähäsuon Pentti lähti viemään Anoppia kotiin. Pirjo otti taksin ja lähti takas Kiuruveelle. Eihän siinä mitään, Olvia oli vielä ja monta hyvärintaista eukkoa tiukoissa hiihtopuvuissa. Sitten hakemaan grilliä ja makkaraa lähimmästä kaupasta ja naisseuraa etsimään. Illalla viimein 95 matsi televisioon ja ukkometso vaan raikaa. Terveisin Pete.